Moi kaikki! Eli me kuvataan nyt Maidei, me ollaan menossa tehtiin tänään, eli tässä on Melina. Ja me mennään meikkistudiolle. Me näytetään nyt meidän päivää. Ding. No niin, me tultiin just tuolta sisältä ja mä meikkasin Riian ja se kesti joku tunti ehkä. Ja nyt me ollaan menossa syömään, koska meillä on ihan kauhea nälkä ja myös tää on karkki varmaan. Niin, ja täällä on tällainen ilma. Ihan kiva. Tämmönen. Niin me mennään nyt stakkarkiin, joten moikka! Mä oon etsimässä jotain ruokaa, mutta kun mä ei tiedä vielä, että mitä ruokaa. En mä viitti karkkia, koska niin, mä semmoista aina karkkia. Ei. Kato, niin me mennään nyt. Me ostetaan jotain hyvää. Jotain, en tiedä. Kaakaota. Ei kaakaa ainakaan. Mutta. Onko mitään valmis leipiä? Niinpä mä ajattelin, mulla on ollut aikamoinen nälkä. Täällä on leipiä. Niinpä. Meillä on 4 € budjetti koulun puolesta. Niin ja muuten meillä onkin omaa rahaa. Mulla on 7 € tässä mun kaikki rahat. 75 senttiä. No! Ostetaan suklaamuffisseja. Oi nää on hyviä. Aivan. Hyvin. Mutta ei voida kuvata toisiaan, tai varsinkaan sitä pitää kameraa, koska muuten se vähän ihmetellään, kun pidetään kameraa ja puhutaan. Suklaata, mä haluan suklaata. Mä otan ainakin päivät. Juomista. Me ollaan nyt matkalla sinne näpomään. Kattokaa nyt 3 senttiä. Siitä saatte vitun suomalaiset, ostetaan vaan kallista. Niinpä helvetti. Koska mä ostan tällaisen mulla. Niin. Ostan banaania. Ria ostaa suklaata. Ja ei kun juotua. Ja nyt me mennään sipsiosastoon. Siis mä en ymmärrä, meille annetaan niinku rahaa koulusta. Mutta sitten me käytetään kaikki tämmösiä. Eikä yhtään syödä mitään. Paitsi ehkä omena voitaisiin ottaa. Syödä mitään. Mikä omenan numero? Mut hei. Nyt me ei voida kuvata, koska me otetaan omenat. Heippa hei. Me käytiin Merkkadonassa. Ja nyt meillä on Pummis Life hetki. Me ollaan hotellin portailla syömässä. Meillä on Doritoksia. Sitten semenappia. Sitten omenat. Mulla on erilainen omena. Mulla on Koska tällainen mä en tykkää punaisista omenoista. Ja sitten Rialla on edelleenkin tää suklaalevy. niin ja sitten mulla on ja sit mä ostin Ja mä en voinut, koska mä olin köyhä, vaikka oikeesti mulla jäi rahaa vielä. Mut silti me ollaan Pummissa laittanut. Apua, paljonko mies? Ai se kuvaa. Voi istua sinne, mä jään. Bon appétit. Istu tähän. Mitä mä sanon? No niin. Nyt me edellytetään, kuinka se teki mun meikko. Ensin. Mä oon niinku meikkipuhunut silleen. Tää oli mun juoma. Mä en käynyt sen tiedä. Mulla on oma juoma. No, mut se on kiinni. Niin toi.
on täällä meikkipohja. Ja me oltiin kyllä aika paniikissa melkein koko ajan. Koska me ei tiedetty yhtään mitä missä oli. Ja me ei uskallettu kysyä. Niin, siis aina oli kauhean se syyttänyt mua taas kaikista. Aina kaikki syyttää sun. Aina minä! Tuo on kaatunut kukka. Avaa sukana. No. Ei se on näin. Mistä lähtee sä oot mitä halunnut sun? En mä tiedä, mä alkan yhtäkkiä tykkäämään. Hei, minä mennään tähän joka kentästä. Niin, eli te saatte kysyä Ihan mitä vaan. niin ihan mitä Ja tää vastaan kaikki. kaikki henkilökohtaisia juttuja. Niin, pyritään vastaamaan kaikki. Niin. Mut se edellyttää sitä, että mulle pitää tulla enemmän lukijoita, koska miten järki on tähän. Se ei välttämättä tullut tänään. Eikä niin, se edellyttää sitä, että mulla on tullut enemmän lukijoita, koska mä en jaksa vastauksia muille ihmisten. Niin. Okei, kyllä mä tiedän, että kaikki mun kaverit stalkkaa, mutta keväällä ei oo mitään viikonloppuja aika paljon. Niin, mutta kumminkin. Tää on kyllä. Mä oon näyttää mun taidetteella. Vähän upea. Mutta kumminkin. Se edellyttää, että kaikki alkavat nyt ensinnäkin nyt lukemaan Riian lukia ja sitten follaamaan Instassa Riaa. Niinpä. Riian nimi on Riu. Joo. Ja sitten mun on Melina Mikaela 2 Oota. Joten kaikki follaa. Jep. Avatteko? Sipsejä! Ja riisuja. Omenaa. Ja me ollaan vieläkin tauolla. Melina on mun crazy baby. Niin, me ollaan vieläkin tauolla. Tykkäättekö tämän silmässä? Mä harkitsen ton julkaisemista. Haluatko oikeesti ihmiset katsoa sun aatomia? Niin. Mutta kumminkin mä näytän nyt real makein. On tollaset silmät. On tollaset. Niin, mut sit niin. Mutta tuolla kävelee Pappurainen ja mun äiti. Tuossa menee mun äiti, koska se tulee tuolta. Siitä se tulee. Kävelee kuin mikä hippi. Okei, ei oikeesti. Okei, tätä. Tuossa menee Henri. Ja sit se tulee tuolta. Ja Riian pääkin tuli. Ja tossa on nainen. Se on mun äiti. Ai sekin. Joo. Mutta lähdemme. 12.13. Puolelta. Ja akku on lopussa. Paskapää Melina. Me ollaan nyt lähdössä takaisin sinne Norrikseen, koska meillä loppuu ruokatunti. Hei, mulla kans. Niin mä oon nyt lähdössä takaisin sinne. Ja silleen. Tuolla on Riia. Sitten pakkaa kammoja. Ja sitten niin. Onko tää roskista? Niin ollaan nyt matkalla siis sinne. Oho. Mutta koska Riia meikkaa mut vielä, niin Mä varmaan otan kuvan pätkää, kun Melina. Niin, jos pystyy, koska mä en ole ihan Siellä on varma. vähän ankeet. Niin, koska se on vähän noloa, että me kuvataan siellä. Tavallaan. Niin. Mutta Vakava tilanne siinä. niin. Tölläs. Mutta niin tällaista. Mutta me mennään tässä. Siinä on Mercadonan auto. Mercadona. Salzburg. Jotenka ei tässä varmaan mitään muuta oo. Mutta hei, Riian päivän asu näytetään. Riialla on siis
hiukset nutturalla. Wow. Pysähdy. Tällättiin. Sitten sillä on valkoinen kassi. Saaranpaita. Saaranpaita. Ja Melinolla on muu huppari. Ja on hauska. Melin. Ja raskakassi. Jep, ja Mutta mulla sit sillä on Superman-paita. Niin, mutta mulla on nyt Sitä ei vielä. näy. Niin. Noniin. Mut otas tää vielä. Niin. Nyt me nyt mennään kun... Joten ja akku loppu. Moro moro moro. Niin, meillä on nyt valmiita. Tuossa on Melina. Noniin. Akkunlainen. Rentouta kasvot, se on niin kirjallinen. Joo saa. Kyllä se osaa. Se on aika nätti. Vaikka itse asiassa sanoin, että... Joo. Okei. Heippa. Niin. Me ollaan valmiita. Mutta Riipasainen meikki juttuja ja mun loppu akku. Tai niitä. Heippa. Kello on 2:30 ja me päästiin jo nyt. Oho, kattoo se mun 7-appi. Niin, me päästiin nyt. Niin. Niin, oli vähän ongelmia ton akunkaa, mut eli niin, siis meidän settipäivä oli ihan sikakiva ja me päästiin sieltä puoli tuntia aiemmin, koska me oltiin niin ahkeria ja niin hyviä meidän hommassa. Niin ja sitten me mentiin meidän luo ja sitten mentiin Miramariin Millankaa. Mun olisi pitänyt olla 6 kotona. Teku siis keskustassa, että iska hakee mut autolla. Mut bussi oli myöhässä 15 minuuttia. Mä olisin muutenkin ollut 5 minuuttia myöhässä, niin sit olin 6:20 niin sieltä tulin bussista. Mut sit niin, mulla on jalkisveli, me mentiin sinne Annan kaa. Ja Annakin pääsi kentälle. Ja niin me voittiin 8-0. Ja sellaista. Mut siis, niin eipä tässä mitään sen ihmeempää enää sen jälkeen. Mut oikeesti nyt me tehdään, jos mä tiedän, että te haluatte nähdä näitä Melinan sekovideoita vielä lisää. Ja mä lupaan, että me tehdään niitä, jos tulee lukijoita. Ja niinku tähän alle nyt, tai mun blogiin kommenttiin niinku kysymyksiä, mitä me tehdään sit meidän niinku kysymyspostaukseen. Saa laittaa anonyyminä, et ei tarvitse kirjautua sisään tai mitään. Ainakin mun mielestä mun blogiin pitäisi pystyä kommentoida anonyyminä. Ja me vastaan oikeastaan aika lailla kaikkiin kysymyksiin, jollei me niinku, tai no on siinä joku tietty raja, että mihin me vastataan ja mihin ei, mut kun niin näitä videoita tulee lisää ja varsinkin jos tulee lukijoita, joten kaikki liittyy nyt lukijoiksi. Jos teillä on YouTube-tili, niin se samalla tilillä pystytte lukemaan mun blogia ja sinne tulee kaikkea lisää. Me ollaan vähän Melinan kanssa mietitty jo valmiiksi mitä tehtäisiin, mutta niin tällaista elämää Espanjassa on. Ei tästä päivästä varmaan mitään muuta, mutta niin. Tää oli meidän päivä tänään. Mut palaillaan. Niin jos tulee lukijoita, jos tulee kommentteja, me ei oleta mihinkään parin kyssärin vastailla, joten oikeesti niitä kommentteja nyt. Et joo, kiitti, moro.